Tervetuloa katsomaan Eräurpojen uutta videota nimeltä Veden alla. Tässä laskemme uljaan toimintakameramme yli 2 metriä merenpinnan alle. Video on kuvattu aurinkoisella Ahvenanmaan saarella Eekkerössä ja siksi merivesi onkin näin kirkasta. Koska tiedämmehän, että Ahvenanmaalla kaikki on hienompaa. Mutta itse asiaan. Tässä sopivasti näemmekin meriemme ja järviemme ilkeimmän pedon, ahvenen. Ahven on suuri petoeläin, jota ei tule sekoittaa esimerkiksi hain kanssa, koska ahvenet syövät haukia ja hait kasveja. Oikein käsitelty ahven on niin kiltti, että joulupukkikin jää kakkoseksi. Ahvenella on monta hyödyllistä käyttöä. Se kelpaa syötäväksi, jos sen paistaa pannulla tai keittää kattilassa. Ahvenen voi myös kouluttaa. Hyvin koulutettu ahven haistattaa haukiruolle vitut ja sille voi syöttää ärsyttävät naapurisi. Ennen kuin ahvenen kouluttaa, Suomen lain mukaan sinulla pitää olla asianmukainen koulutus ja tärkeimmät varusteet. Varusteisiin kuuluu muun muassa harja, koska ahvenet ovat karvaisia ja varsinkin karvanlähdön aikana niitä pitää harjata huolellisesti. Myös erilaiset lelut, kuten pallot ja nyrkkeilysäkit kuuluvat varusteisiin. Ja totta kai akvaario. Ahven on muuten luonteeltaan hyvin ilkeä. Ahvenet pitävät käytännön kepposista, kuten toisten ahvenien televisiodan rikkomisesta ja matolle paskomisesta. Ahvenia tapaat eniten Afrikassa, mutta joskus myös kissasisuusta. Tässä taas näemme normaalia ahvenanmaalaista piikkikalan nuorisojoukkoa, eli punkkareita. Ja näemme, kuinka he käyvät mannersuomalaismadon kimppuun kuin 80- tai 90-luvun elokuvissa konsanaan. He eivät edes karta kameraa, vaan tulevat jopa lähemmäksi. Piikkikalat ovat hyvin aggressiivista porukkaa, he eivät koskaan ole selvinpäin ja siksi ovat hyvin sekavia ja arvaamattomia. Mikäli törmäät piikkikaloihin, juokse karkuun. Tähän päätämme tämänkertaisen veden alla videon, joten nostamme kameran ylös ja annamme teille hetken aikaa rauhoittua ja miettiä, että mikä tässä videossa oli totta ja mikä ei. Vinkkinä voimme antaa, että kaikki oli valetta, kuten lusikka.